No niin, moi. Tänään mä oon sellaisen video, missä mä kierrämme kaikkia meidän lähipaikkoja ja pyöräilee näitä, missä mä asutaan. Ja äsken mä löysin maasta toisen madin. Se on ihan oikea matu. En tiedä mihin se antaa olla siinä. Mä sisäköhän mun kaverin pihaan. Lähdin sieltä, koska mä olin Erikalla hakenut veristä seuraamista. Tällaisen. Ja sitten kun se on kotona, me saattaa tulla joku haasta, me saattaa googlaa joku älä naura haastaa joku semmonen ja jotain semmoista saattaa tapahtua ensi videolla. Ja nyt mennään siis suoraan Vetämariin. Elikkä joo. Vähän vaikea pyöräillä yhden käden kameran kädessä. Ja mä pystyn pyöräilemään. Voitais periaatteessa mennä toi ylämäki. Ja tällaista kaikkea metsää. Mä en austa missään niinku julkisilla. Tai silleen niinku Helsingistä missä. Mä otan tänne tauolle, että mulla on vähän helpommin mennä tää ylämäki. Mä lähden sekunnin päästä. No niin, nyt mä siis menin tän ylämäen ylös. Sitten tulee taas alamäki. Tää on tää meidän niinku lähitie. Tossa on joku kerho, missä mä oon ollut ennen siinä. Täällä on myös partio. Mä käyn siinä kerhossa. Meidän siinä kahtuu äsken. Mennään siitä tien suojatella. Niin. Siis meillä on ihan sikavaa reittiä, mistä meidän kotiin pääsee. Ja sori jos mä oon puhunut kauhean hyvin, mutta ihan sama. Tuolla on yksi reitti. Tuolla edessä. Tossa tilalla tuolla. Mä voin näyttää sen hyväänsä reitti on. Ja tää on aika tylsä video, mutta ensi video on sitten vähän kivempi. Tää käydään rakentaa kommenteissa, jos mä saan sattumaisen teet tai muista tähän peliin. Siis tässä on tällainen reitti. Tosta pääsee kotiin. Sitten käännetään tästä tuolla. Sitten se mistä mä äsken tultiin tänne, niin sekin on yksi reitti. Tässä on ainakin, mä muista kuinka monta tässä on. Ainakin 4 tai 3, joo ainakin 4. En tiedä olisiko vaikka 5, ainakin 4. Joo. Eikä tossa on yksi reitti. Sitten tuolta on joku. Tossa oli toinen. Tuolta on kolmas. Ja tässä saattaa muuten 5 reittiä meidän kotiin. Että tää on siis kolkkaasta, että niin, jos te näette tämän paikan tai että täällä on tällaista poltoa, niin sitten tiedätte, että mä asun täällä jossain lähellä. Tai mä asun siis Kaakerin 2, mä voin näyttää sen videon lopussa. Jos mä asun. Reitti tostakin on yksi reitti meille. Sitten täällä on vielä 2 edespäin.
kaikki, jotka asuu tässä meidän lähellä, voi tulla käymään meidän tauossa ja lähettää postia ja kaikenlaista. Kaikenlaista ja kaikenlaista. Eli tuossa on nyt reitti, mistä päästään myös kotiin. Ja tuolla on se reitti. Mennään siitä vaikka meidän kotiin. Sori, jos näkyy vähän sumeena, koska tää paistaa kovia aurinko, mutta jos näette, niin hyvä jotenkin. Hyvä, että näette edes jotenkin sitä, jos edes katsotte videota. Elikkä mennään tästäkin pääsee meiltä. Eikä tää on tällaista. Tässä vähän matkan päässä on puisto. Vähän matkan päästä on puisto. Ja oikein sitten jos mä editoin tätä yhtään, koska mä en editoin. Koska tähän ei sovi kauheasti editoiminen. Ja muutenkaan mä en haluais. Joo. Tuolla vähän edessä on puisto. Täällä on suoita mun kavereita. Kyllä nyt jotka jonkun tajuun mä oon kuvannut, jos ne näkee tätä videoa. Ja aika ihmetellyt jostain kommentaarisesta vähän lähettänyt. Eikä tossa on se puisto. Ja tossa on puisto. Se on keijontti kaikki. Aivosta kaikenlaista. Täällä mut kaikki nää reittejä näyttää aika. Tää on niinku. Se on vaan yksi reitti, joka näin pikkuisen kaikki, mutta niinku ei nyt tiedä. Joo, kun on vapaaseen juuttaan. Nyt mun ääni ei saada kuulkaa hyvin, kun se on aika kovaa, niin mä puhun, että mä oon kautta pitää. Siinä auto meidän auto. Tällä mennään vielä. Siis, tuossa on toi puu edessä, mutta sieltä takana meidän talo. Toi on meidän teko, toi sininen. Ja tää on Kalkerintie 20 Kolkkovassa. Tossa on meidän, toi siinä postilaatikko on meidän, saattaa posti. Ja tää video tässä. Se on moro.